kauniissa vihreässä metsässä asui pieni toukka nimeltä Rosie. Rosie rakasti metsäänsä ja kaikkia ystäviään siellä. Eräänä päivänä Rosie tapasi värikkään perhosen, joka lensi sulavasti ilmassa. Rosie sanoi ihmetellen: "Vau, olet upea. Miten teet sen?" Perhonen vastasi ystävällisesti: "Myös sinusta tulee jonain päivänä perhonen, Rosie. Mutta ensin sinun täytyy muuttua." Rosie tuli yhtäkkiä hyvin pelokkaaksi. Huolestuneena Rosie sanoi: "Mutta muutos kuulostaa pelottavalta. Entä jos en ole enää oma itseni sen jälkeen?" Rosie ystävät tulivat rohkaisemaan häntä. Leppäkerttu sanoi: "Muutos on jännittävää, Rosie." Heinäsirkka sanoi innostuneena: "Tulet löytämään jotain uutta ja se on mahtavaa." Muurahainen rohkaisi häntä myös: "Me uskomme sinuun ja olemme kanssasi." Rosie puhui nyt aivan päättäväisesti: "Olette oikeassa. Olen rohkea ja yritän." Ja niin Rosie aloitti muodonmuutoksensa. Rosie alkoi kehrätä koteloa pyörimään ja kadota siihen. Päivät kuluivat ja metsä odotti jännittyneenä Rosia saapuvaksi, sillä se tiesi, että jotain merkittävää oli tapahtumassa. Lopulta pitkän ja jännittävän odotuksen jälkeen kotelo avautui hitaasti ja paljasti sisältönsä, joka oli odottamisen arvoinen. Sieltä tuli esiin kaunis, värikäs perhonen. Rosie huudahtaa iloisesti. Se onnistunut. Tunnen oloni upeaksi ja olen aina yhä minä. Vain hieman erilainen. Kaikki Rosien ystävät riemuitsivat innostuneesti ja toivottavat uuden Rosien tervetulleeksi. Rosie oppi, että muutokset kuuluvat elämään ja avaavat upeita mahdollisuuksia. Täytyy vain olla tarpeeksi rohkea ottamaan ensimmäinen askel eteenpäin.